Tosiaan ne pultit sain silloin aiemmin. Niissä ei ollut mitään. Laitoin WhatsAppilla viestin silloin niistä pulteista, että ei oo. Ajattelin, että varmasti tullaan viesti takaisin, että oot hävittänyt ne pultit, tai ei ne kuulunut kauppaan, tai jotain muuta vastaavaa, mutta ei. Siis ei kysymystäkään, että sitä olisi kyseenalaistettu millään tavalla. Vaan heti tuli niistä pulteista viesti, että käy ostamassa, hyö maksaa. Ja sitten nämä renkaat. Näistä renkaista laitoin myös niin ikään WhatsAppilla viesti, että ne hankovaa. Siinä ei varmaan mennyt kuin joku vartti. Niin autoliikkeestä tuli viesti, että hyö ottaa yhteyttä siihen rengasliikkeeseen, mistä hyö ostaa näitä renkaita. Eli rengascenteri. Ja sitten tuli hetken päästä viesti, että hyö otti yhteyttä, että rengascenterin tyyppi soittaa sulle. Ja 2 minuuttia meni, se soitti mulle. Ja se kysyi näitä tämän Mersun rengaskokkoa, mie kerroin 225-55-17 ja sanoi heti, että se on liian iso rengas, väärä rengas. Ja sitten sieltä rengasliikkeestä sanovat, että hyö ottaa yhteyttä tänne Joensuuhun, paikalliseen rengascenterin liikkeeseen, ja yrittävät tämän tilanteen, tai saat järjestettyyn tämän jutun. Ja sitten me jäin odottelemaan sitä heidän yhteydenottoa, ja meni ehkä joku 20 minuuttia, se soitti uudestaan sieltä rengascenteriltä, ja sanoi, että heiltä tullut Joensuuhun renkaat, kaikki on maksettu, aja sinne Pohjolan renkaalle ja siellä vaihtat sulle oikeita renkaat alle. Ja näin tapahtui. Nyt ei hankko, nyt on oikeat renkaat alla. Siis tää kävi aivan uskomattoman jouhevasti tää homma. Uskallan suositella Automussalo Hollolassa muistaakseni. Lahdessa tai Hollolassa. Automussalo. Niin jätkillä kyllä aika niin kuin hyvä yhteydenpito asiakkaaseen. Ja ylipäätään niin kuin tämä asioiden hoitaminen. Et ei minkäänlaista oikeasti vänkytystä, känkytystä ollut. Eikä kyseenalaistamista sitä, että puhuuko asiakas totta. Vaan hoitivat kyllä homman. Ja siis todella nopeasti. Että en olisi uskonut edes, että autoliikkeestä voi saada näin hyvää palavelua. Mitä on aiemmat kokemukset autoliikkeestä, ne on ollut niin kuin ihan paskaa suurin piirtein. Mutta tämä oli kyllä hyvä kokemus. Uskaltaa kyllä ostaa siitä liikkeestä, niin auton vaikka pitemmältäkin matkalta. Nyt ei tosiaan. Tosiaan ei Mersussa hankko kyllä. Renkulit. No, kyse tarkenna siihen. Nyt on oikein kokoiset. 225-50R17. Se on se koko, mikä pitää. Tosin tuo rengaspaine, niin sinun valoppi. Rengaspaine tuo homma tuossa hälyttää kyllä. Niin se on vissiin noita sensoreita noissa. No ei se nyt tietenkään. Tuo valo tuolla jävi palaamaan. Ja sit siihen tullut se viesti, mikä piru se nyt onkaan. Katsotaan. Hetkinen. Tyrepressure tuohon. Tyrepressure. Tämä.
Tyre pressure monitor in operative no wheel sensor. Eli ilmeisesti ei ole tuossa pyörässä niitä sensoreita. No, paskat tästä. Tää ei ole vaarallinen homma. Pitää vielä tulla starilla katsoa tätä. Mutta hyvin meni kyllä rengashomma. Lopultakin.